Kulttuuria voisi luonnehtia käsitteenä hyvin moninaiseksi. Se tarkoittaa siis monia asioita. Monikulttuurisuuteen liittyen sillä viitataan seikkoihin, jotka vaikuttavat ihmisten toimintaan erilaisissa tilanteissa. Keskeistä tässä on se, että oma kulttuuri, siis tapa toimia, on meille itsestään selvä, ikään kuin se ainoa oikea. Asian moninaisuus havaitaankin oikeastaan vasta sitten, kun kohdataan toisesta kulttuurisesta ympäristöstä oleva henkilö. Hänen toimintaansa tulkitaan helposti kiinnittämällä huomiota juuri erilaisuuksiin. Ylätasolla kulttuureita on tutkittu esimerkiksi yksilöllisyyden ja yhteisöllisyyden näkökulmista. Yksilöllisissä, tai voisi ehkä sanoa länsimaisissa kulttuureissa, itsenäisyys, riippumattomuus ja henkilökohtainen menestys on esitetty keskeisinä tavoitteina, tai ainakin niitä pidetään hyvin positiivisina asioina. Yhteisöllisessä kulttuurissa nämä asiat näyttäytyvät ehkä hieman eri tavalla ja eivät välttämättä niin yksiselitteisen tavoiteltavina asioina. Vaikka tällaista jaottelua on tutkimusten perusteella tehty, niin niistä ei voi tehdä yleistyksiä, koska ihmisen toimintaan vaikuttaa paljon muutkin tekijät kuin ne, mitä ympäristössä pidetään positiivisina. Lisäksi yleistäminen johtaa helposti stereotyyppiseen eli kaavamaiseen ajatteluun jonkin ominaisuuden tai vaikkapa kansallisuuden perusteella. Osaavan opettajan työssä tällainen kaavamainen ajattelu ei ole suotavaa, koska siihen liittyy yleensä positiivinen tai negatiivinen asenne, mikä taas vaikuttaa opettajan toimintaan. Erityisen tarkkana tulee olla, kun tavataan ihmisiä ensi kertaa. Jos uusi opiskelija on jollain tavalla erilainen, niin opettaja ei välttämättä edes kysy mitään, vaan tekee kaavamaisesti jopa pitkälle meneviä negatiivisiakin johtopäätöksiä havaitun erilaisuuden perusteella. Tyyliin, jaha, vai tällainen kaveri, nämä on taas näitä. Vaikka luokittelu ei välttämättä ole aina väärin, niin opettajan pitää se kuitenkin tunnistaa ja olla tietoinen. Nimittäin luokittelu voi pahimmillaan johtaa erilaiseksi koetun opiskelijan ohittamiseen tai jopa välttelyyn. Ja se taas ei ole osaavan opettajan toimintaa, vaan hän auttaa aina opiskelijaa etenemään opinnoissaan parhaan mukaan. Tällöin juuri opettajan ohjaustaidot nousee erittäin tärkeään rooliin. Monikulttuurinen ohjaus ja opetus ei poikkea merkittävästi opiskelijakeskeisestä opettajan työstä. Toki joitain erityispiirteitä siihen liittyy. Lähtökohta on opettajan lakiin perustuva tehtävä edistää toimillaan yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa. Kaikilla opiskelijoilla on yksiselitteinen oikeus hyvään opetukseen ja ohjaukseen. Uuden opiskelijaryhmän kanssa opettaja aloittaa ryhmäyttämisellä, jossa opiskelijat tutustuvat toisiinsa ja opettajaan turvallisessa ilmapiirissä erilaisin menetelmin. Ryhmäyttämisen tavoitteena on tutustumisen lisäksi vahvistaa ryhmän jäsenten yhteenkuuluvuutta ja erilaisuuden hyväksymistä. Tässä yhteydessä täytyy kuitenkin korostaa, että hyvä ryhmähenki on jatkuvan kehittämisen kohteena opiskelijaryhmissä. Opettaja edistää omalla toiminnallaan sen kehittymistä. Mitä taas tulee monikulttuurisen ohjaustyön erityispiirteisiin, voisi todeta, että opiskelijan kulttuurinen tausta ja sen vaikutus täytyy ymmärtää, mutta ennen kaikkea opiskelija on kohdattava yksilönä. Tapahtuu ohjaus sitten missä tilanteessa tahansa, opetustilassa tai toimistoympäristössä. Opettaja keskittyy aina opiskelijaan. Kaikki muut mahdolliset häiriötekijät on suljettu pois. Opettajan tulee tiedostaa omat asenteensa ja ennakkokäsityksensä, jotta hän voisi kohdata opiskelijan avoimesti yksilönä eikä jonkin kulttuurisen ryhmän edustajana. Itse ohjaustilanteessa kuunteleminen on erittäin tärkeää. Mitä opiskelija sanoo ja erityisesti mitä hän tarkoittaa. Tällä viittaan siihen, että esimerkiksi ulkomaalaistaustaisilla suomen kielen taito ei välttämättä ole kaikilla kovin hyvä, joten opettajan tarkentavat selkokieliset kysymykset ovat tärkeitä. Kuitenkin niin, että pyydetään mieluummin kertomaan lisää, kuin kysytään johdattelevasti, että tarkoitatko tätä, sitä vai tuota. Kaikkea edellä mainittua yhdistää kannustaminen ja rohkaisu. Osaava opettaja huomaa opiskelijan toimissa edistymistä ja hoksauttaa niistä aina. Monikulttuurisessa ohjauksessa tieto auttaa merkittävästi, mutta osaaminen on tässäkin asiassa laajempi kokonaisuus. Harjaantuminen ja kokemus kehittää osaamista, kun opettaja muistaa seurata työtänsä ja sen vaikutuksia jatkuvasti.